Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Totuus elokuvasta -vlogin pariin. Nyt on vuorossa sitten 1000 tilaajan spesiaali. Kiitoksia kaikille tilaajille. 1000 on iso luku ja hieno pyöreä luku. Seuraavaksi siis 10 000. Eli kertokaa kaikille kavereille, kuinka vitun hyviä videoita mä teen. Mutta kuten mulla nyt tässä aikaisemminkin on ollut tapana, eli aina 100 tilaajan spessuissa mä kerron vähän omasta historiasta. Niin kuin elokuvan tekijänä, niin nyt ollaan päästy vuoteen 2012 ja rasvaseen tiistaihin. Ja mulla itse asiassa tällä kertaa on paitsi erilainen miljöö, missä kuvaan, niin myös vieraana Korhosen Anssi. Morjesta, Anssi. Hello. Kerro, miksi olet mukana tässä videossa? Mä oon mukana muistelemassa rasvasta tiistaita, koska sitä yhdessä jumpattiin silloin hartaudella. Ja se on ihan kiva muistella, koska en edes muista, milloin se on tehty, mutta kauan sitä tehtiin. Joo, eli sehän alkoi joskus, olisiko se vuosi ollut 2010 ehkä. Mä oon ensimmäistä kertaa kirjoittanut sen käsiksen tai saanut sen idean. Ja se alkuperäinen idea itse asiassa oli, sen piti olla tämmönen lähitulevaisuuteen sijoittuva, ei kyberpunk-elokuva, mutta vähän silleen, että niin kuin maailma on muuttunut. Ei varsinaisesti sillä tavalla, että teknologia olisi kehittynyt, vaan sillä tavalla esimerkiksi, että Suomessa on käytössä tämmöiset Bounty Hunter Law vai mikä se nyt onkaan, mutta siis esimerkiksi Jenkeissä on näitä tyyppejä, jotka niin kuin on NS-palkkionmetsästäjiä ja käy hakemassa jotain vähän vaarattomampia, vähemmän vaarallisia tämmöisiä rikollisia. Esimerkiksi The Dog Bounty Hunter-sarja kertoo tämmöistä tyypeistä. Ehkä se oli osaksi siellä taustalla. Niin tosiaan se kertoi kahdesta tämmöisestä tyypistä, jotka sitten käy hakemassa sellaisen jonkun tämmöisen pikkurikollisen huostaan ja vievät sen sitten poliisilaitokselle säilöön. Ja sitten kun tämä tyyppi niin kun kuolee sinne selliin, niin nämä meidän sankarit alkaa selvittää, että mistä helvetistä on kyse. Ja niillä on niin kun vihje, jonka ne on saanut tältä tyypiltä. Ja sitten siinä niin kun päädytään johonkin tämmöiseen mafia-meininkiin ja sitä kautta paljastuu, että niin kuin poliisin ylin johtokin on korruptoitunut ja mukana jollain tavalla tässä jutussa. Eli jotain tällaista, mutta sitten loppujen lopuksi se muotoutuu hieman eri lailla. Mulla saattaa olla vielä jossain tallella ensimmäisiä vedoksia niin kuin siitä käsiksestä. Ne ei ollut kyllä ihan loppuun asti kirjoitettu, mutta jonkunnäköisiä synopsiksia tai treatmentteja. Mutta tosiaan se oli 2010. Se piti tehdä aluksi 2010 vuonna jo, mutta se ei oikein onnistunut. 2011kin oli uusi yritys niin sanotusti, mutta se ei oikein natsannut silloin, niin kuin ei päästy puusta pitkälle, eli niin kuin esituotanto ei edes kunnolla käynnistynyt. Sitten mä tein päätöksen. Itse asiassa siis mehän tutustuttiin, Anssi, sun kanssa joskus silloin talvella 2011 tai jotain semmoista. Joo, voi olla. Mutta siinä vaiheessa, kun sä oot mulle tuonut käsiksen, niin se oli jo kyllä ihan niin kuin nykyaikaan sijoittu se tarina. Joo, siinä, että se ei ollut kyllä enää Joo. Mielenkiintoista tuli kuunnella toi sun alkujuonto. Mä en muista, ollaanko me edes puhuttu tosta. En mä tiedä, ollaanko me puhuttu, koska siis niin tässä kuitenkin siis se on siinä vaiheessa niin kuin muuttunut jo, tiedätkö, varmaan 2 vuotta aikaisemmin jo. Mm. Että siis tää idea siitä, että se olisi lähitulevaisuuteen sijoittuva leffa, niin se oli se alkuperäinen, joka muuttui hyvin nopeasti. Mutta mehän tutustuttiin tosiaan silloin 2011-2012 talvena. Ja sille, että tiedettiin kyllä toisemme niin kuin entuudestaan. Ja me puhuttiin, kun mä työskentelin Mustassa Kynnyksessä tuolla ravintolassa Jyväskylässä, niin, ja sä tulit asiakkaaksi ja juteltiin siinä jotain. Ja sitten mehän, siis tähän lähti siitä, että me puhuttiin, että pitäisikö meidän tehdä joku musavideo yhdessä, että jos mä niin kuin ohjaan sen ja sä kuvaat. Ja joo, näin oli. Mutta mä en tiedä, me ei varmaan ikinä niinku edes mietitty mitään niinku musavideoprojekteja, että mikä se sitten oikeasti olisi. Sitten sulle tuli tää idea, että no hei, mulla olisi tämmönen elokuvaidea. Niin, että kyllä. Tehdäänkö? Just näin.
Eli tosiaan siis se meni just näin, että me oltiin puhuttu tästä ja joo tehdään, ja sitten seuraavan kerran kun nähtiin, niin mä sanoin sulle, että et miksi me tehdään musavideo, kun me molemmat halutaan tehdä leffoja, niin. Että fuck it, tehdään elokuva. Ja se oli kevättä, olisiko ollut kevät talvi vai ihan, varmaan kevät oli jo aika pitkällä, joo. En minä tiedä. En kyllä muista. Mutta sitten sulle mä toin sen käsikseen ja... Joo, ja sitten aluksi me vähän aikaa niinku kahdestaan sitä hinkattiin ja vietiin eteenpäin. Mut sit mun mielestä aika nopeasti siihen saatiin mukaan Eikinin Lars ainakin. Joo, ja Pasasen Pasi tuli joo, myös. Joo, Pasi ja Lars oli siinä ja sitten nelistään käytiin kyllä monet istunnot sen käsiksen tiimoilta ja sitten jäkkä aina hinkkasi sitä eteenpäin ja sitten taas uudelleen nähtiin ja pikkuhiljaa eteenpäin. Joo. Ja niille, jotka ei siis tiedä, niin kyseinen leffahan kertoo kahdesta pikkurikollisesta, Alesta ja Laresta, jotka tekee duunia tämmöiselle Liljerus-nimiselle rikollispomolle. Ja sitten kun niillä on keikka, jossa niiden pitää ottaa tämmöinen sepi kiinni, joka on velkaa Liljeruusille, mutta sitten Liljeruus antaakin käskyn, että sepi pitää tappaa, mutta sitten kun sepillä onkin tietoa Alelle ja Larelle, että mistä ne vois saada paljon massia ja rikastua, ja jätkät päättää tehdä omaa keikkaa vähän niin kuin siinä sivussa, niin no, siinähän se soppa on valmis ja se maistuu paskalle se soppa. Joo, kyllä ne maistuu. Onko sulla mitään muistoja niin siitä niin kuin esituotannosta? No sitähän kanssa tehtiin niinku, eihän meillä sinällään ollut niinku kiire mihinkään. Vaikka oli hirveä hinku kuitenkin, oli päästä tekemään. Mut kyllähän se mehän me oltiin jotenkin päätetty, että käytetään niinku, että tää leffa kuvataan tyylin 2 kuukaudessa. Joo. Koska tässä oli about 10 kohtausta ja meillä oli suunnitelmissa se, että niinku, no, molemmat on enemmän tai vähemmän duunissa arkisin tai näin, mutta et vapaa-päivinä tehdään ja et aloitetaan heinäkuussa kuvaamiset, muistaakseni näin, ja sitten että me kuvataan silleen hyvällä temmolla, mutta kuitenkin silleen käytetään kaikki se aika, mitä me tarvitaan, niin siihen, että leffa on valmis ja kuvattu tyyliin syksyllä tai jotain tämmöistä. Joo, se oli se kaunis ajatus. Joo. Ei se, ihan niin sutjakkaasti se ei sitten mennyt, mutta esituotanto tosiaan, niin sitähän kuitenkin niin kuin sitä tehtiin pitkään ja just kun meitä oli se 4 siinä, niin sittenhän niin kuin käytiin ihan jopa niin kuin näyttelijöiden liikkeitä muistaakseni, käytiin jopa läpi siinä esituotantovaiheessa, että eikös tämä voisi nyt tulla näin ja aseen käsittelyä ja kaikkea tämmöistä niin kuin jo siinä vaiheessa käytiin läpi. Että, silleen, siinä mielessä kyllä tehtiin se esituotanto perusteellisesti. Joo, siis muutenkin itse asiassa esituotannossa on paljon hyvää, mitä me tehtiin, koska siis just silleen, että kun me purettiin se käsis, että mitä kaikkea me tarvitaan, niin oli just tämmösiä, että niin kuin, hei, tässä alun takaa jo kohtauksen, joka muuten alun perin kirjoitettu, että se tapahtuu parkkihallissa, ihan tälleen by the way. Ja jonka jälkeen se itse asiassa muuttui silleen, että siinä juostiin kaiken maailman välikattojen päällä ja kaikkea tämmöistä näin, mutta sitten sitä pikkasen ehkä toned down helpommaksi. Mutta siis kun meillä oli just tämmöisiä, niin että se takaa jo kohtausta, nämä tyypit juoksee, hyppää, no itse asiassa välikatolle tai missä oli tämä pyykkitelineet ja juoksee sen päätyy ja sitten sieltä pudottautuu alas ja jatkaa takaa jo. Ja meillä oli just tälleen niin kuin suunniteltu, että hei me tarvitaan ylhäältä kuva, niin että miten me saadaan tämä. Niin just että tavallaan siinä vaiheessa sitten selvitettiin siitä yhdestä taloyhtiöstä ja sitten mikä se hotelli oli siinä, hotelli Alexandra muistaakseni. Niin, eli Sokos Hotelli Alexandra, kiitoksia, olitte mukana meidän tuotannossa. Päästiin sitten niiden katolle myös kuvaamaan niin kuin sieltä ylhäältä. Niin tavallaan tommosia asioita, mitä aikaisemmin, kun oli vaan kuvannut, tiedätkö, silleen meiningillä, että mennään vaan ja tehdään. Ja sitten jos jokin tommonen asia, niin kuin, että okei, pitää laittaa sähköpostia ja soitella, ja se tuntuu hirveä, niin kuin, että ei tää nyt ole se arvosta. Niin kaikki tommonen noi niin kuin pyyhittiin vaan pois, oli silleen, että ei kun tää on se arvosta. Että vaikka se olisi yksi kuva ja se olisi helppo tavallaan niin kuin
ottaa se kuva jostain muualta tai korvata se, niin oli silleen, että ei kun tää nyt on tässä suunnitelmassa, niin tällä mennään. Joo, ja sitten mutta siinä oli myöskin se, että kaikki ne meidän esituotannon kauniit ajatukset ei sitten päätynyt ihan sinne tuotantoon asti. Että mitä oli tämmöisiä? Esimerkiksi toi hotellin katolla kuvaaminen. Silloin kun puhuttiin siitä, että sieltä saa hyvän kuvan, sitten mä sanoin, että mulla on semmoinen lievä korkean paikan kamma, että mä en niin hirveästi tikkaile siitä. Niin silloin oltiin silleen, että joo, no ei kato, turvavalijat ja kaikki, että ei mitään hätää. Joo. Mä en tiedä, se oli jotenkin muutenkin hirveä kiire se kuvauspäivä, niin sitten vaan sinne. Mitään turvavaliota missään vaiheessa. Varovasti ryömittiin siihen katon reunalle. Hyvä, ettei kamera tärissy käänsä. Joo joo, nyt äkkiä vaan. Joo, siis itse asiassa meillä piti olla Tapperin Mikko, joka on niin kuin, sillä on omat vehkeet ja vermeet niin kuin tämmöiset valjaat, että köysi laskeutumiseen ja vastaavaan, niin sillä piti olla niin kuin, meille turvaköydet, mutta kun siinä kävi silleen, että se oli muistaakseni perjantai-päivä, kun me kuvattiin tätä ja Tapperi oli lähtenyt jonnekin festareille duuniin. Jos me oltaisiin kuvattu tää tyylin torstaina, niin se olisi onnistunut, mutta perjantaina ei. Niin sitten oli vaan silleen, että no ei tää nyt ole paha, että tasainen katto ja niin ryömitään vaan siihen reunalle, niin ei me pudota. Mutta mä muistan, mä itse jotenkin muistan, että mä syttyin siihen, kun sä selitit, miten se menee. Sitten sä käytit niin kuin siinä mielikuvan luomiseen, sanoit, että no kelaat, siinä taustalla soi toi Prodigyn Break and Enter. Joo. Sitten mä kävin silleen, että no niin, joo, näin se tulee menee. Mm. Siis mun mielestä se on kyllä hyvä takaa. Joo, siis siinä on muun muassa ilmakuva tai tämmönen ylhäältä päin kuva, joka nyt ei ihan oo kuin Casino Royale alussa, mutta siis mun mielestä se Casino Royalen alussa oli aivan helvetin upea semmonen yksittäinen kuva, jossa se tyyppi, ketä Bondi seuraa, niin juoksee niin kuin kadulla ja Bondi juoksee niiden hökkelikylien tai talojen niin kuin katolla tavallaan niin kuin yrittää oikaista sillä tavalla. Se on ihan mielettömän siistiä. Se oli itse asiassa, mä halusin vähän samantyyppisen kuvan siihen. Ihan sitä ei saatu, mutta ajatus oli tärkeä. Joo, se kuva itse asiassa taisi olla suunniteltu toiseen paikkaan, mitä ei sitten käytetty ollenkaan siinä. Se oli siellä niinku siis se oli sen sitä Alexandra Hotellin toisella puolella, siellä sisäpihalla. Me siellä käytiin katsoa jotain mestaa. Ja siinä oli kyllä siis helvetin hienot puitteet, että olisi ollut niin kuin just tollasille kuville. Ja itse kelailin silleen, että jos me saadaan vielä kraana käyttöön tähän, niin saa niin helvetin hienoja kuvia. Mutta se ei tainnut sitten olla niin kuin edes mitenkään päin turvallista sitä tehdä. Joo, siis itse asiassa meidän stunttimiehet, eli meillä oli pari parkouraajaa siinä niin kuin tekemässä stuntteja, niin ne totesi, että kun sehän oli semmoinen niin kuin autokatoksen tai joo, tämmöisen niin kuin katto, missä niin kuin tämän toisen tyypin olisi pitänyt, ei kun itse asiassa molempia olisi pitänyt juosta, ja sitten ne olisi hypännyt jonkun auton katolle ja sitten siitä alas ja sitten niin se yhden aidan yli, niin nämä parkourajat sanoivat, että joo, me voidaan kyllä juosta tuossa, mutta se ei ole sitten sen näköistä, että tässä oikeasti olisi henki kyseessä tai että juostaan niin kuin ihan tosissaan, että niin kuin se oli niin kalteva ja liukas se katto, että se oli niin vaarallista, että jos ne juoksee kunnolla. Että pystyy tekemään sen, mutta se ei kyllä näytä niin kuin oikealta takaajolta, jolloin sitten niin kuin muutettiin silleen, että okei, no ne juoksee sitten tuossa ihan asfaltilla. Joo. Ja se oikeastaan sitten sen seurauksena, kun siirrettiin vähän sitä kohtausta, että miten se menee siellä, niin se myös vaihtoi ehkä vähän semmoista niin kuin parkour-hommasta enemmän semmoisia suoraviivaisemmat rymistelykset. Kyllä. Mutta mikä itse asiassa toimii kyllä tuohon ja joo, niihin hahmoihin tosi hyvin. Joo, ja siis niin kuin mä en missään vaiheessa halunnut sitä, että tää on parkouria tai semmoista sulavaa tää takaa jo, vaan just nimenomaan se, että se on sen näköistä, että nämä tyypit, että tää on, kyse on niin kuin elämästä ja kuolemasta tyyppisesti, että nämä tekee mitä vaan, jotta ne pääsee, niin kuin, ne juoksee vaikka oven läpi tyyppisesti, mutta et se ei todellakaan ole mitään esteiden ylittämistä silleen, ja se oli itse asiassa hauska, kun siinä ne ylittää se aidan, ja nämä parkouraajat, kun ne pohti siinä paikan päällä, että miten me muuten tehdään tää aidan ylitys sille, että se näyttää kömpelöltä. Ja sitten Perttu oli meikäläiselle, Rauli, tuuhan tähän näin
Miten sä ylittäisit ton aidan? Ja sit meikäläinen menee könyä se aida yli. Sitten hyvä, kun ne jätkät katsoo. Ei vittu, mä en oo koskaan ajatellutkaan, että joku tekis noin. Et siis tossa on mitään järkeä. Ja sitten ne niinku tyypit ylittää sen sillä tavalla. Niinku käytännössä, miten mä tein, niin mä en käyttänyt millään tavalla liike-energiaa hyväksi, vaan mä vaan menin, niinku hyppäsin, tai pikkasen sille, että mä niinku ponnistan. Ja sit vaan käsivoimilla tavallaan, niinku väkisin kampeen itteni ylös. Kun sit katsoo, että miten nää jätkät teki sen, tai niinku, että miten se kannattaa tehdä, niin miten ne niinku juoksee. Ja kun siis siinä oli semmonen, mikä verkko, siis metalliverkko, niinku, joka antaa pikkasen joustaa, niin kuinka ne jätkät niinku ponnisti siitä vauhtia silleen niinku ihan... Siis sillä tavalla, että mulla ei edes tullut mieleen semmoista tapaa. Ja sit se loppujen lopuksi taisi olla muutenkin sillä, että noi meidän näyttelijät, no Jaakkohan nyt on itekin parkouraaja, eli tää Sepin näyttelijä. Siis sen takia Jaakko itse asiassa sai sen tai niinku pestattiin tähän, koska oli just se, että mä en halua, tai et kun kyseessä on semmonen hahmo, joka on aika... kuitenkin pienessä osassa. Vaikka itse asiassa loppujen lopuksi se on aika suuressa osassa leffassa, mutta siis silleen, että sen pitää osata parkourata, mutta sen... Ei, vai oliko se silleen, että Jaakon piti tulla meille stuntiksi, mutta sitten kun paljastui, että se osaa myös näytellä, niin se sitten pestattiin. Niin se taisi mennä, joo. Mutta sitten just tämä takaajokohtaus, kun kun koko ajan haettiin sitä, että sen pitää näyttää siltä, että näin, nyt ei oikeasti niin kuin, ei hirveästi osaa tätä hommaa, niin sitten Valkman Juha, pääosan näyttelijä, niin eikö se nyt loppujen lopuksi mennyt aika silleen, kuin että miten Juha ne itse tekisi, että ne parkourajaäijät lähinnä vaan näytti, että miten se pystyy tekemään turvallisesti. Mut se niin kuin... mun mielestä Juhallakin oli fiksumpi tapa könytä se aida yli kuin mulla, mutta se sitten käytti sitä paskempaa sen takia, että saadaan siihen enemmän tavallaan sitä niin kuin likaisuutta ja nimenomaan, että karsitaan sitä sulavuutta pois. Mutta silleen, että se niin kuin mahdollisimman luonnolliseksi haluttiin se tehdä. Et se, siinä mielessä se niin kuin stunttiäijien rooli jää siinä sitten vähän pienemmäksi, että lähinnä vaan konsultoivat siinä sitten. Että... Eläkää tappako itteen. Joo, ja sitten niin leffassa, kun ne juoksee sit sinne sen asema-aukion parkkipaikan yli ja juoksee sinne toiselle sisäpihalle, joka on niin kuin se hotellin sisäpiha. Ja sitten siellä tulee vähän kuritetaan äijää ja lyödään turpaa ja kaikkea tällaista. Niin siis siellähän oli sisäpihalla se joku... Mikä se turvakoti tai joku tämmönen? Siinä on se kriisikeskus ja niillä oli just joku keskusteluhomma siellä meneillään. Ja me sitten kidutetaan ihmistä siinä ulkopuolella. Niin sieltä tuli kommentti, että olisiko vähän hiljempaa vaikka. Niin tai itse asiassa mun mielestä se oli silleen niin kuin aika äkäisesti, että painatteko vittuun tästä. Niin. Että ymmärrättekö te, että täällä on ihmisiä, jotka on niin kuin kokenut just jotain väkivaltaa ja tämmösiä niinku tyylin parisuhteessa ja niinku on tämmönen kriisikeskustelu, niin mitä jätkät täällä tekee ihan oven takana. Onneksi olkoon vitun pysyvää. Sulla on jotain käkuluu liljaruusi. Mitä vittua? Ette te mitään kyttiä oo? Taitaakin olla pitkä juttu tuokin. Ai saatana! Voi nyt vittu. Siinäkin kuitenkin päästiin semmoisen sopuun sitten, että saatiin kuvattua kohtaus. Joo, kyllä. Hyvä näin. Jep. Joo, tosiaan no kästäyksestä, niin Valkama Juha, joka näyttelee tätä Alea, niin se oli jo itse asiassa vähän niin kuin tehty jo tavallaan päätös niin kuin itse asiassa ennen sitä, kun sen kanssa edes oli mitään koe-esiintymisiä. Ja niin sitten oli vaan kyse siitä, että kuka me saadaan siihen toiseen rooliin, tai niinku siis Lareksi. Ja sitten siihen valikoituu Olkinuoran Petteri, joka itse asiassa vetää aivan mahtavan roolin mun mielestä Larena. Mä muistin, että se olisi mennyt jotenkin sille, että Petteri oli lähinnä siinä niinku jeesaamassa meitä etsimään näyttelijöitä. Mutta sitten se niin harjoituksissa olikin. Veti sen Laren roolin. Sitten oltiin sille, että ei jumala, toi on helvetin hyvä. Niin olikin muuten, joo. Siis joo, Petterin piti vaan auttaa meitä löytämään ja sen kautta me löydettiin Tume ja Kyrö,
Kyrö kanssa. Niin, niin siis joo, näin olikin, että sen piti vaan alun perin jeesata meitä castingissa, mutta loppujen lopuksi niin kun se veti niin helvetin hyvin sen, koska se, mä en muista, että pitikö meidän, no jotain asiaa me siinä testailtiin ja näin, ja tää oli silleen, että voitko tulla auttamaan meitä. Ja Petteri sitten castattiin tähän, mutta Petterin kautta tosiaan löytyi sitten kaksi muutakin näyttelijää tähän, elikkä Tuomas Koskela, joka näyttelee Näätää, ja sitten Kyrö Kalmari, joka näyttelee Kastaria, joka on yksi lempari hahmoista kyllä. Kyllä, tässä. Samaa mieltä, ihan huikea. Myös jos ei muusta syystä tehdä mitään Rasvanen tiistai liittyvää enää ikinä, niin tehdään joku kohtaus Kastarin kanssa. Niin huikea se hahmo. Joo, siis tosiaan tämmönen maalla asuva vanhempi eläköitynyt herra, joka vaan sikafarmari, joka on niin kuin harrastusmielessä kiduttaa ihmisiä. Ja tosiaan niin kuin sitten nämä nimettömän pikkukaupungin rikolliset käyttää hänen palveluksiaan sillä tavalla, että jos pitää joku tyyppi saada vaikka katoamaan tai joku niin kuin tyyppi puhumaan ja kertomaan tietoja, niin Kastarilla on kyllä keinot tähän näin. Ja se on mahtava hahmo. Mun mielestä se Kyrön niin kuin rauhallisuus ja lupsakkuus on helvetin hyvä kontrasti sille, mitä me nähdään sen sitten tekevän. Niin kuin silleen kunnon miten se nyt sanois, vanhan tekijän niin kuin otteen, mutta se on silleen niin kuin ihan kuin mikä tahansa tiistai niin kuin joo, tää päivä. Joo, kyllä. Joo, ja sitten Kyrö itse niin kuin henkilönä, niin se on niin semmoinen chilli. Ja mä en tiedä, olitko sä tavannut sitä ennen kuvauksia? En ikinä. Koska, joo, mullekin se oli ensimmäinen kerta. Ei kun olin mä tavannut siis kun joo, siis mä olin tavannut Kyrön, koska me nähtiin Mustassa kynnyksessä ja käytiin se käsis tai ne, sen kohtaukset läpi ja puhuttiin siitä hahmosta, niin kun, että mitä haetaan. Niin, joo, kerran olin tavannut ennen kuvauksia. Joo, joo, mulle se oli ensimmäinen kerta, kun siinä me taittiin siinä huoltoasemalla nähdä, kun oltiin menossa sinne kuvauksiin, niin siinä mä en edes ensin hiffannut, että se on meidän näyttelijä. Sitten sieltä semmoinen hyvin kohtelias herrasmies tulee esittää, että no, ootteko te sitä filmiporukkaa? Joo, kyllä ollaan. Sitten kun se pääsi siihen Kastarin moodiin, niin se oli jotenkin hemmetin hieno. Siitä muuten Kastarikohtauksessa täytyy sanoa se, että oli todella hämmentävää. Siis tää oli ensimmäinen Alaston kohtaus, jota mä oon ohjannut ikinä. Ja hei, täytyy muuten sanoa kaikille teille siellä, että mikäli ette ole nähnyt Rasvasta tiistaita, niin se on nyt katsottavissa YouTubessa ilmaiseksi. Linkki löytyy tuosta alapuolelta. Käykää tsekkaamassa leffa. Se kestää 27 minuuttia. Ja palatkaa vasta sen jälkeen takaisin tähän tämän videon pariin, koska nyt alkaa tulemaan kyllä varmasti isoja spoilereita. Eli sinne siis. Mut joo, siis tää Alaston kohtaus, jossa on siis Jaakko, eli tää Sepi, silloin T-paita, joka on vedetty pään ympäri ja vedetty ilmastointiteipillä niin kuin kaulasta kiinni, ja silloin on piirretty vielä se hymynaama siihen paitaan, niin se on munasillaan köytettynä tämmöisessä niin kuin tuolissa, ja sit siltä niin kuin aluksi hakataan sormet paskaksi ja sitten porataan polveen ja jotain kaikkea tällaista näin niin kuin. Siis se oli jotenkin hämmentävää tavallaan se, että kun näyttelijälle on silleen, että no niin, otappas nyt noi kalsarit pois. Ja sit kun katsoo sitä siinä penkissä, että siinä se on avuttomana köytettynä ja tossa on se muna. Niin jotenkin siis se on niin semmonen niin kuin Alaston ja niin kuin konkreettisesti siis tavallaan, että se ei voi tehdä mitään. Se on niin, kuin niin haavoittuvainen se tila, että se niin kuin kosketti jopa mua itseäni. Joo. Ei, mitäpä tuohon lisään. Se oli muutenkin ihan hauskat kuvaukset kyllä. Joo, oli. Ja se toimii hyvin, ja sit siinä oli vielä hauska siitä se, mikä se nyt on, missä me kuvattiin sen lato, onko se liiteri tai joku. Liiteri, joku tämmönen. Mut kuitenkin semmonen vanha puurakennus ja sähköt on myös vanhat, niin sit kun Kastari alkaa poraamaan, niin se poran ottama sähkövirta, se vaikuttaa myös siihen mestan valoihin. Et aina kun se painaa sitä poran liipasinta, niin valot himmenee sitä mukaan, kun se pora käy. Niin harmi, että se ei näy lopputuloksessa. Se ei näy siinä, mutta se
se oli jotenkin toi sitä fiilistä lisää siihen, kun eikä me tästäkään ollut mitenkään tietoisia etukäteen. Joo, mutta siis Petterin kautta tosiaan sitten saatiin myös prokkikseen toi Koskelan Tuomas, joka näyttelee Näätää. Ja Tuomas, joka on oikein sydämellinen ja lupsakka ja just semmonen niinku helkkarin mukava mies, niin se oli jotenkin, jota mä en tuntenut entuudestaan, mä tutustuin häneen niinku tämän projektin kautta, niin se on jotenkin hieno nähdä, miten se muuttuu Näädäksi, koska ensinnäkin sillähän oli niinku ihan vimosen päälle se puku ja kaikki, niinku mitä silloin on niinku se. Itse asiassa se asia, mitä tässä leffassa ei kerrota, mutta mitä mä keskustelin Tumen kanssa tästä hahmosta, oli se, että Näätä on tyyppi, jolle ulkonäkö ja olemus ja se, mitä muut ajattelee, on kaikki kaikessa. Eli niinku, se on tyyppi, joka pukeutuu niinku vimosen päälle. Sille on tärkeää, että se on niinku top notch puku päällä. Sillä on aina tukka hyvin. Se ajaa hienolla autolla. Okei, me ei saatu kyllä. Meillä piti olla joku urheiluauto, mutta me ei saatu sitä sitten. Sitten se ajaa sillä sun Saabilla. Mutta sen piti ajaa urheiluautolla ja näin. Ja että se tyyppi on niin kuin semmoinen viritetty, niin kuin viritetty jousi. Että se voi naksahtaa missä vaiheessa vaan niinku katki. Että sillä on koko ajan vitu hermopinnassa ja se on niinku kaikki stressi, mikä sille tulee, niin on vähän silleen niinku, että et ihan mikä vaan voi olla liikaa. Ja se, mitä tosiaan niinku leffassa ei kerrota, mutta mä oon itseasiassa kirjoittanut, että jos Rasvasta tehtäisiin pitkä leffa, mikä meillä oli suunnitteilla jossain vaiheessa, niin siinä nähtäisi, että sillä on niinku himassa kaikkea perintätoimistoa ja tämmöisten niinku laskuja tai kirjeitä ihan helvetisti. Siis sillä tavalla, että ja sen auto on leasing-auto ja niinku tähän tyyliin, että tavallaan et se elää velaksi. Se elää niinku kaikilla tavoilla, niinku, että sen talous menee ihan päin vittua. Kaikki niinku, se on pelkkää kulissia tavallaan sen niinku tyypin no kaikki mitä se hahmo on, niin on pelkkää kulissia. Ja mun mielestä jotenkin, vaikka sitä ei kerrota, niin mun mielestä se näkyy tässä leffassa siinä niin kuin Tumen suorituksessa. Joo, näkyy, ja vaikka sille jos yhtään reploja, niin se just olemus huokuu sitä, että vittu kun kiristää koko ajan. Joo, se oli kyllä hieno kästäys oli sekin. Joo, se oli kyllä niin kuin harmi, että Tumen kanssa mä en oo ainakaan päässyt sen jälkeen tekemään, mitä oot sä tehnyt? Oon tehnyt ja itse asiassa Tume on kyllä, jos Keski-Suomessa kuvataan joku TV-mainos, niin siellä on melko varmasti Tume on siinä. Ja sit se on myös hauska, kun noissa mainospuolen hommissa, niin siitä on kuoriutunut myös tämmönen niinku koomikkopuoli esiin, mikä on varmaan niinku Tumen persoonaa lähempänä. Niin, mutta se oma kokemus ennen näitä mainoshommia, niin oli se Näätä. Niin se oli sitten hieno jälkeenpäin huomata, että tämä mieshän on koomikko. Näädän hahmo, niin mähän kirjoitin sen itse asiassa mielessäni toi Ilkka Koivulan näyttelemä Kalle tuosta Sairaankauniista maailmasta. Elikkä niin kuin vähän, tai siis sillä tavalla, että Näätä voisi olla ikään kuin sen Kallen vaikka veli tai jotain tällaista. Ja sitten no, Lilja Ruusiksi Ilkka Koivula saatiin pestattua sitten mahtava näyttelijä kyllä. Ja se oli jotenkin hienoa, kun siis okei, tämmösiäkin nimiä pyörittelin. Esimerkiksi Hannu-Pekka Björkman oli mun ensimmäinen sille, että tämän mä haluisin Lilja Ruusiksi ja Näädäksi mä haluisin ton Ilkka Koivulan. Ja sitten kun mä otin ensimmäisenä yhteyttä Ilkka Koivulaan ja sitten lähetin hänelle käsikirjoituksen, niin Koivula sanoi silleen, se oli lukenut kässäriä ja sanoi, että joo, okei, mä tuun, mutta mä haluan olla Liljeruus. Niin sitten oli tavallaan silleen, että no joo, okei, että mikä siinä, että niin kuin että jos se haluaa olla Liljeruus, niin se on Liljeruus, että en mä enää niin kuin ala, tiedätkö, käymään sen kanssa niin kuin neuvottelemaan, että mitä jos.
otetaankin joku toinen. Että ottaen huomioon, että oli ensimmäinen kerta, kun mä tein niin kuin yhteistyötä kenenkään ammattinäyttelijän tai ainakaan ton profiilin ammattinäyttelijän kanssa, niin oli silleen, että, niin kuin, että no, jos tämä on hänen toiveensa, niin hän saa sen, mitä haluaa. Joo, kyllä. Että, jos tuommoinen näyttelijä saadaan mukaan, niin kyllä sit saa näytellä sitä, mitä haluaa. Mutta sitten vielä, kun mainitsit tuon sairaankaunin maailman, niin sitähän käytettiin muutenkin referenssinä tämän leffan kanssa, ainakin niin kun käsisvaiheessa sille, että samaa niin kun semmoista todentuntoa, joo, mitä siinä oli, niin sitä haluttiin myös tähän. Mun mielestä se onnistui sekin, mutta joo, se vaan sivuhuomautuksena. Mutta sitten, muistatko väärin, vai otit sä myös Arman Alitsadiin yhteyttä? Kyllä. Jonkun roolin tiimoilta? Joo, siis siinä vaiheessa, kun selvisi, että Ilkka Koivula näyttelee tätä Liljeruusia, niin eihän Hannu-Pekka Björkman voi mitenkään näytellä näitä. Mm. Niin sitten otin Armaniin yhteyttä, että voisiko Arman näytellä tätä näätä. Ja Armanhan luki käsikseen ja sanoi, että kyllä, hän tulee, että mikä siinä oli silleen niin kuin jös, että me saadaan Arman Alitsad. Ja parasta oli se, että tässä vaiheessa, siis vuonna 2012, Arman oli, se oli tehnyt kyllä ne Kill Arman yhden tai kaksi tuotantokautta, mutta mitä Armanin maailmaa ja tämmösiä ei vielä ollut tullut. Eli se oli, niin kuin, sillä oli jo nimeä, mutta se ei ollut mikään supertähti. Ja sitten... Mutta sitten kävi näin, että ne oli just sinä kesänä, ne oli valmistellut tätä Arman ja viimeinen ristiretki ensimmäisen kauden kuvauksia. Sitten Arman harrastaa Hokutorio Jujutsua, jossa oli kesäleirillä sitten ollut ja murtanut kätensä. Ja tämänhän mä itse asiassa kuulin ennen kuin Arman edes ilmoitti, koska mä oon itse myös harrastanut kyseistä lajia ja sitten eräs... meidänkin yhteinen ystävä harrastaa kyseistä lajia, niin se kertoi mulle, että Arman oli siellä, koska se oli tietoinen siitä, että Arman tulee näihin kuvauksiin, niin sit se vaan ilmoitti, että joo, mutta tämmönen juttu, että siltä meni käsi paskaksi, että se löi käteensä paskaksi siellä leirillä, ja sitten tuleekin tyyliin seuraavana päivänä tai jotain tämmöstä näin Armanilta viesti, että joo, tämmönen juttu, että mulla nyt on käsi murtunut, ja se on niinku paketissa, että niinku... Ja kun hän olisi tulossa niin kuin vissiin omalla autolla ja tähän tyyliin, ja, niin se, että hän ei nyt niin kuin, pitäisi ajella Helsingistä Jyväskylään ja takaisin ja lalalaa. Ja oli just silleen, että no ilmeisesti se käsi, ainakin hän sanoi nyt, että tämä käsi nyt on se syy niin, että hän ei pääse niin kuvauksiin, mikä sinällään on harmi, koska leffa tuli ulos 2014 ja Armanista oli tämän niin kuin, puolentoista vuoden aikana tullut aika... iso stara, niin se, että kuinka paljon tavallaan siinä olisi ollut sitä julkisuusarvoa, jos Arman olisi näytellyt tässä leffassa. Niin. Nythän tätä elokuvaa jotenkin 2500 ihmistä katsonut YouTubessa. Niin. Se on aika vähän. No, sitä voi miettiä, mutta mun mielestä ihan hyvä näin päin. Joo, ja siis tavallaan itse asiassa niin kun, ehkä onni onnettomuudessa, koska mä veikkaan, että kuitenkin toi Tumeen roolisuoritus on jotain sellaista, mitä Arman ei välttämättä olisi ehkä pystynyt vetämään, että siitä roolista olisi tullut erilainen. Ja mun mielestä tää on hirveän tärkeää tai hyvä juttu, että se on, näitä on sellainen kuin se Tumeen hahmo on, koska se on jotenkin tosi hyvä vastavoima tavallaan niin kuin Alelle ja Larelle. Ja näin. Ja sitten itse asiassa täytyy vielä kästäyksestä sen verran mainita kaksi nimeä, eli Antti, joka näyttelee meillä venäläistä, ja sitten Anne-Mari Berg, joka näyttelee taas Nadiaa, tätä Sepin tyttöystävää. Joo, mitähän kautta ne? Mä en muista yhtään. No siis Saarnio tuli silleen, että kun hän on turvallisuusalan ammattilaisia ja mä tunsin hänet niin kuin tätä kautta. Ja sitten kysyin Saarniolta, että kiinnostaisiko tämmönen, että hän tulisi näyttelemään meille venäläistä rikollista, ja sehän oli saman tien sille, että joo, selvä juttu, että käykö jos laitan vähän panssariketjua kaulaa ja jos mä tuun täällä mun katumaasturilla ja siis sehän oli, että mä laitan mustan poolo ja nahkatakin, siis se oli niinku just semmonen
saman tien niin kuin mukana ja tiesi, että mitä tehdään. Se oli todella autenttisen näköinen venäläinen gangsteri. Ja sit se oli hyvä, kun se että vielä turvallisuusalalla on, niin osasi myös sitten neuvon nämä, mitä siinä kohtauksessa oli stuntit. Eli piti hänet repiä ulos sieltä autosta. Ja sitten se itse tuli vielä naamalleen siihen hiekalle, niin se oli tavallaan, kun se on harrastanut niin paljon kaikkea kamppailulajeja ja sun muuta, niin sitten siinä oli myös se, että sitä ei pelottanut tavallaan tulla silleen kunnolla maahan. Et se tiesi, että se sattuu, mutta se tiesi, että se on vaan väliaikaista kipua. Joo, ja sitäkin kyllä harjoiteltiin monesti. Muista, että kun hän itse niin kuin Juhalle sitä opetti, että miten sieltä sitten tullaan. Ja se oli just, kun hän sanoi sille, että voit vetää sille ihan reilusti, että kyllä mä sen iskun otan vastaan. Sitten Juha ei uskaltanut kuitenkaan niin reilusti sitä sieltä ottaa. Mä muista, kävit säkin siinä välissä näyttämässä, että näin, joo, tuosta. Mutta sitten lopulta se saatiin sille, että mun mielestä sekin näyttää niin kuin suht aidolta. Mutta sitäkin reenattiin kyllä ja hinkattiin. Joo, ja siis parastahan se, että mehän kuvattiin, me tehtiin viimeinen harjoitus silleen, että siinä oli patja alla. Ja viimeinen harjoitus, ja sitten oli silleen, että kuvataan tää, että me tehdään vaan se niinku liike, ja me voidaan sitten sun kanssa katsoa se, että pitääkö tähän tehdä muutoksia. Ja sitten sen jälkeen me kuvattiin se mun mielestä kerran, ehkä jopa kaksi, että se patja otettiin pois, niin kuin siis tämmönen ohkainen niin kuin retkipatja, solumuovipatja. Ja sitten kuvattiin vielä pari kertaa sille, että Saarnio tulee ihan oikeesti tonttiin silleen niin kuin ilman sitä patjaa, jolloin se sattuu ihan toisella tavalla. Ja loppujen lopuksi leffassa on käytetty sitä harjoitusta, missä on se patja on vaan sitten digitaalisesti niin kuin häivytetty sitä, että se ei niin pahasti siitä näkyisi. Joo, niin olikin. Joo, koska se oli niinku selkeästi paras se viimeinen harjoitus. Ja muistaakseni se digitaalinen häivityskään ei ole mikään ihan maailmanluokkaa. Se näkyy se patja sieltä, mutta ei se varmaan kukaan kiinnitä huomioon. Itse asiassa kyseinen kuva on mun mielestä ehkä paras tämmönen. Tai siis se, mistä mä oon kaikista eniten tyytyväinen tässä leffassa. Vaikka itse asiassa tässä on tosi paljon asioita, mistä mä oon tyytyväinen. Niin se, että kun se lähtee sieltä sen Alen takaa, ja ensimmäinen asia, mikä me nähdään, kun Ale laittaa sen pistoolin selän puolelle niin kuin housuun, lähtee juoksemaan. Samaan aikaan kamera niin kuin siirtyy sen oikealle puolelle, ja sit se ottaa sen venäläisen sieltä väkivalloin ulos autosta. Kamera laskeutuu sille, että kamera ottaa tavallaan vastaan sen iskun maahan, jonka jälkeen kamera vielä nousee vähän, ja sen jälkeen meillä on fokuksessa Lare. Niin tavallaan se, että yhdessä kuvassa tapahtuu niin paljon, ja se kamera on kuitenkin oikeassa paikassa koko ajan, eikä silleen, että hei, meillä on tässä yleiskuva ja nyt tapahtuu paljon, vaan se kamera seuraa niitä tapahtumia. Kyllä me niitä kuvia mietittiin niin kuin helvetin paljon, että miten ne kuvataan, ja tuossa samassa siinä monttakohtauksessa on myös esimerkiksi, mun mielestä se on kanssa, toimii helvetin hyvin, kun ne tulee sinne auton luo Ale ja Lare, sitten niiden välinen keskustelu kuvataan niin, että kamera vaan pannailee niiden välillä helvetin nopeasti, että siinä ei ole käytetty niin kuin suuntakuvia, niin siis kaikkia tommosia pieniä kikkoja, mitä käytettiin siellä, niin vaikka nyt silloin ei ollutkaan mitään maailman kokeneempia elokuvan tekijöitä, mutta mun mielestä ne toimi kuitenkin hyvin. Tämähän siis tässä oli käynyt sillä tavalla, että meillä oli ollut 3 tai 4 kuvauspäivää silloin kesällä 2012. Oltiin tosi hyvin aikataulussa ja näytti siltä, että tämä homma rullaa hyvin. Ja sitten mä olin hakenut Helsinkiin töihin tuonne Blindspot Picturesille, ja mulle tuli sitten yhtenä kuvauspäivänä, se oli vielä perjantai, niin tuli kesken päivän puhelu, että moi, vieläkö kiinnostaa tää paikka, että saat tän, ja että milloin pystyt aloittamaan, ja se oli perjantai, ja meikäläinen sille, että no maanantaiksi me ollaan sovittu kuvaukset, että en mä silloin pääse, että tiistaina, niin seuraavana tiistaina alkoi sitten niin kuin duunit Helsingissä. Ja mun elämä oikeastaan oli just sitä, että mä kävin viikot, tai se ensimmäinen kuukausi, mä olin viikot Helsingissä töissä, sitten mä tulin viikonlopuksi Jyväskylään pakkaamaan mun kamoja, ei me silloin kuvattu mitään. Mut sitten kun
mä olin löytänyt kämpän Helsingistä ja muutin varsinaisesti tänne, niin sitten mä kävin aina välillä viikonloppuisin kuvaamassa niin kuin tuolla Jyväskylässä. Ja esimerkiksi meillä kuvaukset venyy tämän takia ja just niin kuin nämä, mitä on kuvattu Pajalla, eli Keski-Suomen konepyöräseuran tiloissa, niin nehän on kuvattu tyyli, olisiko se ollut lokakuuta. Tämän leffan pitäisi olla silleen, että joo, tapahtuu kesällä. Niin se oli hyvä, kun Petteri ja Juha joutui vetämään silleen, että niillä on niinku maskeerattu veret ja kaikki tämmöiset naama ja makoilla siellä maassa, vittu jääkylmässä, kylmällä soralla ja tälleen näin. Niinku. Ja joo, tää on kesä, täällä on lämmin. tätä se näytteleminen on. Joo, ja sitten kun ne tulee siihen pajan pihaan, niin siinä joku ihan niinku pari replaa, kun he kävelee autolta sisälle. Mut sitä otettiin tosi monta kertaa, koska siellä oli niin kylmä. Ja sitten jätkät on ihan jäässä. Artikulointi. Mä muistan, että ne tärisi. Ja sitten Petteri ääni rupesi väriseen ja se artikulointi alkoi menee vaikeammaksi. Ja itse asiassa mä en muista, näkyykö lopullisessa elokuvassa, mutta myös niiden henkihöyrys. Joo, kyllä mun mielestä näkyy yhdessä kohdassa ainakin, että Petteri, varmaan se kun se kääntyy niin kuin selkäkameraan päin ja katsoo tälleen aleen, niin siinä näkyy, että sen henki vähän höyryää. Ja siis tässähän on se mikä niinku, minkä se oli vielä vaikeeta, niin tosiaan se kylmyys, kun alkaa vaikuttaa leukaperiin ja artikulointi muuttuu vaikeeksi, niin sitten ja tässä kyseisessä kohtauksessa vielä on vitsi, joka perustuu artikulointiin, niin se teki vielä siitä niin kuin jotenkin tosi haasteellisen. Joo, sitä otettiin tosi monta kertaa. Mutta maaliin meni. Niin, tosiaan sitten oli nämä kuvaukset, mitkä oli siellä niin kuin Nadjan kämpillä, jossa oli tämä Anne-Mari, niiden piti olla viimeiset. Ja meillä oli sen jälkeen Karonkka. Ja niin kuin, se oli silleen niin kuin hieno päivä, että kun me alettiin olla kuvauksissa voiton puolella, että meillä oli enää ihan muutama kuva, niin sitten alkoi olemaan jo silleen, että annettiin lupa jengille, että saa avata jo vähän bissee ja silleen niin kuin siellä taisi itsekin taisin olla viimeisessä kuvissa sitten kalja kädessä siellä ja sitten katsottiin se viimeinen kuva ja sitten oli silleen, että no niin, eiköhän se ollut tässä. Se oli se missä... Siellä Nadjan kämpällä? Niin. Vai? Joo, oli, mä kans muistelin, että se oli niinku siinä vaiheessa oli niinku se ajatus, että nyt on niinku räppi. Joo, ja sen jälkeen oli Karonkka. Ja siis meillä oli mukana toi Jäppisen Mikko, joka kuvasi melkein joka kuvauspäivänä oli messissä ja se kuvasi tämmöstä kuvauspäiväkirjaa niin kuin nettiin, itse asiassa YouTubesta muuten löytyy se ja tää muuten täytyy sanoa, että silloin niin kuin huomasin tai opin tän niin kuin tän projektin kanssa, vaikka mä vähän niin kuin tiedostin sen etukäteen, mutta mä en ollut koskaan aikaisemmin tehnyt sitä, jolloin mä haluaisin niin kuin testata tämän. Eli just se, että Mikko tulee messiin kuvaamaan vaan making offia ja kuvaa joka kuvauspäivä. Ja että sit se alkaa tekemään sellaista niin kuin kuvauspäiväkirjaa ikään kuin, niin kuin YouTubeen. Ja että tasaisin tappavaan tahtiin julkaistaan jotain tietoa meidän projektista. Ja loppujen lopuksi, siis se oli helvetin hyvä, koska ei meillä ollut varaa niin kuin markkinoida tätä leffaa, mutta tätä kautta me sitten saatiin niin kuin ihmiset kiinnostumaan, että mitä helvettiä nämä jätkät tekee. Se oli niin kuin jees. Joo. Ja Mikko tosiaan silloin siis Karon kanssa kuvasi matskuun, mutta ilmeisesti se matsku oli sellaista, että sitä ei voinut julkaista. Ainakin Mikko sanoi näin, että joo, ei, ehkä että kaikille parempi, kun ei julkaista niitä. Missä meillä oli Karonkka? No, mustassa kynnyksessä. Me mentiin aluksi muuten jonkun kämpille, koska me katsottiin siellä muun muassa sitä Juhan Tenava-tähti-videoa. Silloin paljastui mulle, että Juha on ollut Tenava-tähdessä, niin olisiko se ollut Pasi Pasasen kämppä, koska se asuu siinä jossain lähellä, missä Jaana luona kuvattiin. Joo, niin saattoi ollakin, kyllä. Sitten me lähdettiin kynnykseen ja oltiin tosi humalassa. Joo. No, mutta Karonkka olikin vain välikaronkka. Niin. Koska sitten kuvattiin lisää. Muistatko miksi? Ainakin meillä meni uusiksi kynnyksessä kuvattu kohtaus. Ainoastaan se meni uusiksi. Eli tässä
näätä, kävelee Liljeruusin toimistoon, mikä sijaitsee baarin takahuoneessa. Ja, siinä varmaan montakin asiaa meni väärin ekalla kerralla, mutta ehkä ensimmäisenä se, että siellä ei ollut porukkaa, se näytti tosi tyhjältä. Kyllä. Sitten se oli kyllä todennäköisesti, se oli valaistutkin päin helvettiä ja kyllä, kuvattu siis vähän päin vittua. Niin. Joo, siis about näin. Mutta tämähän oli ensimmäinen kohtaus. Eka mitä me edes kuvattiin koko leffa oli tämä kyseinen juttu. Ja se oli sitten, me todettiin se leikkauspöydällä, eli me alettiin loppuvuodesta 2012 editoimaan leffaa Sivosen Villen kanssa täällä Helsingissä. Ja hyvin nopeasti kävi selväksi, että niin kun, se ei toimi. Ja Ville oli silleen, niin kuin, että no eihän tässä mitään, että tämähän on ihan turhaa niin kuin tämä kävely tässä näin, että leikataan vaan tämä kokonaan pois, se vaan ilmestyy tai tulee sinne toimistoon ja that's it. Mutta kun mä katsoin sitä sillä tavalla, niin mä olin just silleen, että ei tämä toimi, koska niin kuin tämän leffan rytmityksen kannalta tähän tarvitaan jotain muuta. Tämä loppu menee niin kuin liian nopeasti, se kiirehditään tässä ja tässä on se, et miksi ei toimi, niin on se, että tässä vaiheessa meidän pääsankarit on köytettyinä tuoliin ja todennäköisesti ne tapetaan. Niin se, että tässä pitää tuoda niinku se kohtalokkuus ja semmoinen niinku rakentaa sitä tunnelmaa, että oikeesti niinku nämä jätkät on kuseessa ja tuoda nimenomaan sitä näädä, niinku, näätähän on ihan vitun loppu tässä vaiheessa. Niin tuoda tavallaan sitä sen niinku vittuuntuneisuutta niinku esille ja tavallaan sitä tilanteen niinku räjähdysherkkyyttä. Ja se vaati sen, mikä me kuvattiin sit, se oli muistaakseni toukokuu 2013. Mustassa kynnyksessä, pelkästään kun näätä kävelee kynnyksen ovelta takahuoneen ovelle, ja se on kuvattu sekä edestä että takaa. Niin kuin kaksi kuvaa periaatteessa käytiin sitten ottamassa. Joo, nyt taas palautuu mieleen, mutta siinä oli myös se, että ne kuvat, niin kun, ne ei vaan yksinkertaisesti leikkaantunut keskenään. Et me ei voitu mitenkään siirtyä edellisestä kohtauksesta tähän kohtaukseen sillä materiaalilla, mitä me oltiin kuvattu kynnyksessä. Mm. Ja sitten muistaakseni mietittiin myös kaikkea vaihtoehtoja siihen väliin, että pitäisikö meidän kuvata näätä, kun se ajaa autolla. Mm. Tai me kuvattiinkin se muuten kohtaus, joo. Joo, mutta sitä ei sitten käytetty ikinä. Mutta hyvä siinäkin mielessä, että se kuvattiin uudelleen, niin sitten varmaan sä keksit sen ensimmäisen biitin siihen kohtauksen alkuun, että Vasenius heittää sen yhden äijän siihen jollain tosi cheesillä lainilla kameraa etään kenttiin, niin se, se niinku toimii nyt leikkauksen kannalta hito hyvin. Joo, ja siis tämä kyseinen kohtaus on, siis se on improvisoitu sille, että me oltiin pyydetty jengiä sinne paikalle ja sitä tuli aika paljon. Musta tuntuu, että tässä oli nimenomaan se, että silloin kun me pyydettiin silloin ekana kertana tai ekana kuvauspäivänä, niin siellä oli jotenkin 4 ihmistä. Niin musta tuntuu, että porukka ei ollut kiinnostunut tästä projektista, mutta sitten kun oli tullut jo niinku varmaan 5 niitä kuvauspäiväkirjavideoita ja jengi oli silleen, mitä nämä jätkät tekee, niin sinne tuli niinku 15 ihmistä, 20 ihmistä silleen niinku, sinne tuli jotain baarityöntekijöitä sillä tavalla niinku, että ne ei ollut edes käynyt nukkumassa, vaan ne oli mennyt tyyliin dokaamaan ja silleen, että ne tulee pikkasen hönössä sinne, tai en mä edes muista oliko se hönössä, mutta tuli kuitenkin paikalle sinne ja ja sit siinä alettiin niinku, ja mä itekin olin kyllä vähän krapulassa siinä päivänä, sitten alettiin niinku vääntämään, että okei, mitä tässä voisi tapahtua. Ja silloin tuli mun mielestä siis hirveän hyvä ja hauska idea oli just se, kun se Eve näyttelemä hahmo tulee niin silleen vähän keikistellen tai keimaillen siihen näädän luo ja sitten näätä vaan työntää sen niin kasvoista pois. Mä tykkään, niin kuin, siis joo, se on tosi hyvä se kohtaus. Sitten toi sama Mimmi-hahmo, niin siinä oli ajatus se, että se Mimmi on niin semmoinen kulahtanut bailumimmi, mikä on ollut siellä jo monta päivää, niin tämä Eve, oliks hänen nimi Eve, niin se oli ollut edellisenä yönä bailulla. Ja sitten silleen, joo, et käy suihkussa, samoilla silmillä vaan tänne vaan. Ja sehän toimii hyvin. Se toimii tosi hyvin kyllä. Hei, kuvauksista muuten tämmönen, mitä ei ole mainittu, tuli mieleen. Mitenkäs kun mentiin sinne Liukkaan radalle kuvaamaan. Muistatko tätä? Kyllä. Siis elikkä järjestettiin mahdollisuus, kun meidän piti kuvata
näitä jätkiä ajamassa autoa, meidän päähenkilöitä ajamassa autoa. Ja piti olla pitkä suora ja sen piti olla silleen turvallista, että ei voida tosiaankaan kuvata missään niin kuin julkisella tiellä. Niin sitten järjestettiin mahdollisuus kuvata siellä niin kuin, no, liukkaan rata, mikä on ajo-opetuksessa käytössä, niin silloin kun siellä ei ketään ole, niin päästiin sinne kuvaamaan. Ja joo, kerron vaan mitä. Mentiin turvalliseen ympäristöön. Ja, tosi turvallista kuvausta. Joo, eli käytännössä mä menin auton konepellille ja taaskaan ei meillä mitään turvavalia. No ei tietenkään. Siis napotin siinä konepellillä ja kuvasin tuulilasin läpi ja jätkät ajoi eestakin sitä autorataa. No sitten hyvä, saatiin kuvattua ja taas leikkauspöydällä sille, että tämä näyttää, niin, tämä ei näytä yhtään miltä. Mm. Tässä näkyy, että auto menee hitaasti ja siellä taustalla ei ole mitään mielenkiintoista, mikä liikkuisi. Niin loppupeleissä sitten päädyin rotoskooppaamaan koko vitun kohtauksen, että mä poistin kaikki ikkunat ja korvasin ne jollain jenkkimaisemalla. Mm. Eli käytännössä ihan sama, vaikka me oltaisiin kuvattu silleen, että se auto pysyy paikallaan. Niin. Mutta saatiin hyvää making-offia siitä. Mm. Joo, ja siis itse asiassa tavallaan niin kuin, tämä oli mun mielestä ihan hyvä semmoinen niin kuin oppitunti, että asioita voi tehdä kahdella tavalla. Ja me tehtiin nyt sillä väärällä tavalla tai sillä vaikeammalla tavalla. Joo, no sit kun oli tosiaan leffa oli kuvattu, niin sen jälkeen sitä leikattiin kovasti. Ja no sitten kaikki niin kuin äänityöt ja musiikit sun muut. Niin tässähän siis ton Larsihan piti alun perin tehdä musiikit, niin kuin kaikki musat. Loppujen lopuksi niin kuin valmis elokuvassa kuullaan ainoastaan alkutekstiosuus tai alkutekstien tunnari ja sitten lopputeksteissä niin Larsin kirjoittama biisi. Ja se on soittanut ja laulaa ja kaikki niin kuin tehnyt itse. Ja ihan helvetin hyvää kyllä matskua tekikin. Joo kyllä. Ja itse asiassa Larsi teki sen tunnusbiisin, kun varmaan ei oltu edes kuvattu vielä mitään. Tyylin, tai me oltiin ehkä kuvattu yksi päivä tai jotain. Mutta se oli niin hyvä se biisi, että se tavallaan sitten ohjasi sitä koko lopputuotantoa siinä, että miten sitä elokuvaa käsitellään. Että joo, siis ne sanat pureutui niin kuin syvemmälle niihin hahmoihin kuin käsikirjoitus. Niin se sitten mun oli pakko kirjoittaa se käsis uudestaan sen takia. Ja itse asiassa tää oli varmaan se yksi syy, minkä takia siihen sitten... voice-overeita uusiksi ja uusiksi sitten. Niin kuin, että mä halusin, että ne matchaa tavallaan, niin kuin pääsee niin kuin jollain tavalla samalle tasolle niin kuin sen biisin kanssa. Joo. Jotenkin näin se meni, joo. Ja sitten se jälkituotanto, niin mä en kyllä muista, minkä takia se kesti niin helvetin kauan, mutta no joo, sen takia, että sitä tehtiin duunien ohella, mutta kyllä siis siinä oli jotain ihan hirveätä vääntöä ja säätöä ja kääntöä. Joo, ja siis tuli jossain vaiheessa niin kuin idea, mun mielestä niin kuin leffa oli tyyliin jo kuvattu, tai ehkä se niin kuin viimeinen mustan kynnyksen päivä oli vielä edessä, mutta tuli se, että hei, tässä nämä sarjakuvasiirtymät, mitkä ei ollut mitenkään niin kuin alkuperäinen idea, niin se tuli niin kuin lennosta, jolloin meidän piti etsiä sitten, Kinnusen Juha-Matti löytyi niin kuin piirtämään nämä kuvat, ja sä teit sitten sitä, sähän väänsit niitä animaatioita sitten siihen niin kuin niihin kuviin, ja tässä oli itse asiassa se, mä muistan, ja siis oikeesti täytyy pyytää sulta anteeksi tässä vaiheessa, tai itse asiassa vitut en pyydä, vaan mä perustelen, mutta siis se, että mä muistan, kun sitä väännettiin ja tehtiin, ja sit mä aina olin sille, että hei, tässä voisi olla itse asiassa tämmönen, tää menee pikkasen liian nopeasti, hei, nyt näiden kuvien välissä on, niinku, että on vähän liian leveä, että jos se olisi puolet tosta, toi niinku, et jos ajattelet klassista sarjakuvaa ruutua, niin sen pitäisi olla vähän ohkaisempi niinku toi väli. Siis mulla oli koko ajan tosi paljon muutoksia siihen, ja näin, ja siis, sori, koska mä olin se tyyppi, joka sanoi, että mitä pitää tehdä, ja sun piti tehdä niitä, mutta kun katsoo lopputulosta, niin kyllä mä sanon, että se oli sen kaiken niin kuin vaivan arvonen, koska niin kuin mä oon aina sanonut, niin on se, että se vitutus ja kipu on väliaikaista, mutta elokuva on ikuista. Että tavallaan niin kuin jos löysäilee tuotannossa, niin se näkyy lopputuloksessa ja se lopputulos on se, mikä jää elämään. Joo, siis ei tarvitse pyydellä anteeksi, tätä se elokuvan tekeminen on. Mutta mä muistan, kun niitä sarjakuva-juttuja mietittiin, niin mähän tein aluksi
yhden mallin, mikä oli enemmän ehkä vähän semmoinen niin kuin Sin City-tyylinen. Mm. Että siinä se sarjakuva oli vähän niin kuin 3D-maailmassa ja siihen päälle sitten tuli tekstejä. Ja sitten se vähän aikaa olikin silleen, että joo, tää on hyvä. Mutta sitten se jotenkin taas vaihdettiin ja sitten niitä ruutujen välejä hinkattiin. Mutta ei tota ihan hyvällä jälkikäteen voi muistella. Joo, no periaatteessa niin kun, no siis meillä oli sitten toi Enskari tammikuussa 2014, eli 1,5 vuotta sen jälkeen kun kuvaukset oli aloitettu ja melkein vuosi sen jälkeen kun kuvaukset oli lopetettu. Eli niin kun, tämä jälkituotanto oli kestänyt kyllä tosi kauan, mutta mä väitän, että yksi syy tähän on se, että mä asuin Helsingissä ja ei ollut mahdollisuutta niin kun kommunikoida silleen kasvotusta. Että olisi ollut varmasti nopeampi, jos olisi ollut mahdollisuus, että mä voin tulla minä iltana tahansa niin kun sun luokse ja oltaisiin yhdessä katsottu niitä asioita, koska se olisi ollut niin paljon nopeampaa kuin se, että sä teet muutoksen, rendaat, lähetät sen mulle ja sit mä sanon, että ei kun tää olisi voinut olla sittenkin näin, kun me oltaisiin voitu se käydä se sama keskustelu niin kuin 3 minuuttia, sä olisit tehnyt sen muutoksen minuutissa ja that's it. Niin kuin siis, että tavallaan ehkä toi välimatka oli semmoinen suurin, niin kuin, mikä rampautti tavallaan niin kuin jälkituotantoa. Joo, varmasti on totta toi. Ja sitten yksi juttu, mikä kans niin kuin venytti sitä jälkituotantoa, niin oli musiikki. Et siinä se, niin kuin vähän sivustakin on, niin se musiikin tekijä vaihtui siinä. Joo, Huhtalaan Jussihan teki sitten. Joo, että siinä musiikin. Sitten taas, kun tavallaan uuden kaverin kanssa joutui aloittaa alusta, niin se taas totta kai vie aikaa. Mutta sitten kun se sai niin kun se homman käänti, niin sittenhän se musiikki tuli aika nopeasti muistaakseni. Joo, siis siinä niin kun kesti hetken aikaa, kun me käytiin niin kun Jussin kanssa sitä läpi, että mitä haetaan ja näin. Ja mun ohjeet oli tyyli, että halun vähän niin kuin westernia, mutta suomalaista melankoliaa ja rautalankaa. Niin kun, että se oli niin kun tavallaan se, ja sitähän se vähän on. Mutta siis Jussilta tuli tosi nopeasti. Siis se oli... Se oli hyvä, kun se kysyi multa, että mikä on deadline, niin sitten mä annoin mun muistaakseni 2 kuukautta siihen aikaan. Sitten oli, kyllähän tää onnistuu, että se oli tehnyt johonkin indie-leffoihin aikaisemmin silleen tyyliin, että viikko ennen ensi iltaa tulee silleen, että elokuva, jonka kesto on 80 minuuttia, niin kuin tunti 20, niin silleen, että joo, nyt pitäisi tehdä musaa tähän leffaan ja ensi lauantaina olisi ensi ilta. Että se on tehnyt myös tämmöisellä aikataululla, mutta niin kuin, että 2 kuukautta, niin se kerkes tehdä vähän paremmin noita musiikkeja. No jos jälkikäteen miettii, että mitä olisi voinut tehdä toisin, niin sen esituotannon, vaikka me tehtiin sitä paljon, niin sen olisi voinut tehdä paljon järkevämmin. Kyllä. Niin sitten olisi taas se tuotanto ja jälkituotanto on mennyt paljon kyllä sujuvammin. Mutta se oli meille kaikille oli semmoinen oppimisprojekti, että kyllä oli kuitenkin niin kuin kaikkien uran enemmän tai vähemmän alkutaipaleella. Niin. Mut mä kyllä voin sanoa ihan rehellisesti, kyllä mä niin kuin vieläkin sitä mielellään voin katsoa. Ja siis kaikki tämmöiset, niin kuin, että se on vähän niin kuin, myös tekniseltä puoleltaan vähän rujohko, johtuen just siitä, että se on missä vaiheessa itse kaikki oltiin urilla siinä vaiheessa, mutta se tavallaan se sopii siihen. Että jos joku nyt löisi niin kuin ison budjetin koora, että tehkääpä uusiksi toi, niin mun mielestä sitä edes kannattaisi tehdä. Että se on, niin kuin, se on sen ajan kuva ja se tukee tarinaa se, miten se on toteutettu. Että hyvillä mielillä sitä voi katsoa vieläkin. Kyllä. Ja siis niin itse asiassa jos tulisi nyt niin kuin silleen iso raha, että tehkääpä uusiksi, niin ei missään nimessä kannattaisi tehdä uusiksi. Mutta mitä ehkä kannattaisi tehdä, niin tavallaan jatko-osa, jonka niin kuin ensimmäinen kolmannes olisi tyyliin toi leffa. Siis sillä tavalla, että kuvaisi elokuvan toki uudestaan pienillä muutoksilla ja näin, mutta se, että niin kuin... että tekisi kokonaisen elokuvan, koska tämä leffahan jää niinku kesken, niin se, että tekisi semmoisen, että se tarina niinku päättyy tai se saa edes jonkunnäköisen lopputuleman siinä tai päätöksen, koska tähän jätetään ihan täysin auki tämä loppu. Joo, ja itse asiassa
Jatko-osaa vartenhan on jopa kuvattu yksi kuvaakin. Kyllä. Joo, mehän itse asiassa kuvattiin, siis parasta oli se, että me oltiin kuvattu ihan vaan muutama kuvauspäivä, niin mulla oli jo silloin niin kuin ihan kirkkaana, että miten tämä jatkuu tämä tarina, tai mitä se jatko-osa niin kuin käsittelisi, ja me kuvattiin tosiaan yksi kuva sitten, vai olisiko jopa kaksi kuvaa? Olisiko se ollut niin kuin, että on, no joo, anyway, siis... Ja tässä on vielä semmoinen, että mitä alkukohtauksia. Nyt kun katsoja katsoo sitä, niin se ei välttämättä tajua sitä asiaa. Mutta niin kun se, mitä alkukohtauksessa tapahtuu toisaalla, tai että mitä Lare tekee, niin me kuvattiin sitä, että minkä takia se on tavallaan myöhässä. Ja se viittaa siihen sitten, mitä niin kun huomioita Ale tekee Laresta elokuvan edetessä, niin näille myös annettiin selitys tai oltaisiin annettu selitys sitten siinä jatko-osassa. Hei, tosta on pakko vielä sanoa, että se kohta, missä Ale tekee voiceoverissa huomioita Laren käytöksestä, niin sehän on hidastettu se kuva ja se on semmoinen dramaattinen hetki, mutta siinä on tarkkasilmäisesti myös ehkä huomaa, että se on ainoa kuva, missä sataa vettä. Mikä kyllä. Ei ollut meidän tekosia tämä vesisade, mutta se jotenkin, se on siinä. Vitsi, se oli vaikea kuvauspäivä. Siis se sateen takia ja pilvisyyden takia. Valo muuttui ihan jatkuvasti kyllä. Ja sato aina välillä. Mutta se on semmoinen dramaattinen efekti nyt siinä, että miten tämä hahmo on muuttunut. Niin silloin sataa vettä ja hyvästettua kuvaa. Kyllä. Joo, se oli kyllä vaikea päivä siellä hiekkamontulla, kun koko ajan niin kun aurinko meni pilveen. Tämä oli semmoinen puolipilvinen sää, että valo muuttui aivan jatkuvasti. Ja sitten vielä se, että tosiaan sato aina välillä. Niin sitten oli silleen, meidän piti nostaa se auton takakontin, kun se farmariauto. Niin siitä takapaksi luukku, että näyttelijät pääsivät aina sinne niin kun sadetta pakoon, roolivaatteet ei kastu, että sit kun sade lakkaa, niin saman tien kuvaamaan ja näin, niin vitsi se oli kyllä. Joo, ja se oli vielä, se keli oli ihan sillä nollasta sataa, että niin kuin siinä leffassa näkyy, niin se näyttää niin kuin tosi kuumalta se kohtaus ja lämpöseltä, mutta sitten siellä oli välillä just tämmösiä, että sato vettä ja taivas meni ihan pilveen. Mut siitä päästiin melkein kuivin jaloin sitä yhtä kuvalukua ottamaan. Mutta sekin oli tietysti tarkoituksenmukaista, että siinä sataa vettä. Loppujen lopuksi Rasvanen tiistaihän nähtiin 20 eri festarilla tai omassa näytöksessä seuraavan vuoden aikana, mikä oli ihan ok määrä kyllä silleen tommoselle indie-leffalle. Joo, ja sitten muutenkin se leffan vastaanotto oli niin kuin yllättävän positiivinen. Siis hei, ensi ilta. Joo. Me odotettiin sinne jotenkin 150 ihmistä. Joo, ja sitä veettiinkö me 3 näytöstä nyt ensi iltana. Joo, tai siis meillä oli, ensi oli niinku tämmönen omaisten näytös, tai niinku, että sinne oli kutsuttu kaikki näyttelijät ja vanhemmat ja kavereita edes. Sitten sen jälkeen oli 3 näytöstä niinku tiedossa, mutta sinne oli just silleen, että tähän mahtuu istumaan, oliko 70 ihmistä. Niin, että 3 näytöstä, niin me laskettiin silleen, että jos nämä on täynnä, niin semmonen 210 ihmistä niinku käy katsoa tämän leffan. Ja kuinka kävikään, niin... Niin, siellä oli monta näytöstä tupaa täynnä. Ja viimeinen näytös oli silleen, että siis siellä oli varmaan yli 100 ihmistä pakkautunut, koska ne luuli, että kun ne oli sille vittu, tuo viimeinen näytös, että niin. Olisi siinä vaiheessa pitänyt vaan sanoa, että kyllä me näytetään tätä nyt uudestaan, jos näin paljon jengiä on. Varmaan joku 350 ihmistä kävi katsoa sen niin kuin enskarissa. Se oli mun mielestä aika kova määrä. Että... Joo, ja se oli muutenkin se oli hieno ilta sitten. Just se, että kun se vielä otettiin vastaan, niin sille, että siitä lähinnä jengi oli vaan niin kuin fiiliksissä, että miten hyvä pätkä. Ja sitten oli vielä sit jälkeenpäin, vai oliko se niinku ensi ilta päivänä, kun tuli se Marko Ahosen arvio. Joo, se oli samana päivänä. Marko Ahonen, kukaan ei niinku ylipäätään tykkää mistään, niin sitten se kirjoitti semmoisen niinku positiivisen arvion siitä. Niin, se antoi vielä lisää boostia sille illalle. Mutta joo, eiköhän tämä riitä nyt Rasvasesta tiistaista. Kiitos Anssi, että kiitos. Saavuit mestoille. Ja kiitoksia kaikille teille, jotka olette katsoneet tänne asti. Ja seuraava sadan tilaajan spesiaali, eli
tuhannen ja sadan tilan spesiaali ilmestyy sitten, kun se 1100 menee rikki. Ja silloin taas on jotain, mitä tapahtui rasvaisen tiistain jälkeen. Mut kiitoksia kaikille katsojille ja kaikille tilaajille. Ensi kertaan, morjes! Voi nyt vittu!